Tervetuloa Turun helluntaiseurakunnan rohkaisua psalmeista lähetyksen pariin. Tänään katselemme muutamia asioita psalmista 77 ja luen sieltä aluksi jakeet 12 ja 13. Minä muistelen Herran tekoja, niin minä muistelen sinun muinaisia ihmeitäsi. Minä mietiskelen kaikkia sinun töitäsi ja ajattelen sinun tekojasi. Psalmin kirjoittaja siis sanoo, että hän menee historiassa taaksepäin ajatuksissaan hyvinkin kauas historiassa. Ja hänen tavoitteenaan on löytää historiasta asioita, joissa Jumala on aivan ilmiselvästi tehnyt jotakin, jossa Jumala on toiminut kiistattomasti, on ollut asiat Jumalan tekoja. Tähän muisteluun on hyvin selkeä syy, ja se syy löytyy jakeesta 3. Ahdistukseni aikana minä etsin Herraa. Käteni ojentuu yöllä Herran puoleen eikä väsy. Minun sieluni ei lohdutuksesta huoli. Eli psalmin kirjoittajalla elämässään joku todella voimakas, ahdistava elämäntilanne. Ja hän etsii siihen tilanteeseen apua muistelemalla kaikkea sitä, mitä Jumala on jo tehnyt. Hän kokee, että hänen uskonsa siihen, että Jumala voi ilmestyä nyt, kasvaa siinä, kun hän muistelee sitä, mitä Jumala on jo tehnyt. Jos sä olet tänään voimakkaan ahdistuksen keskellä, hyvin vaikeiden elämän tilanteiden keskellä, niin yksi tapa löytää apu on miettiä sitä, että mitä kaikkea Jumala on jo tehnyt sun elämässäsi tähän mennessä. Mihin rukouksiin hän on jo vastannut ja minkälaisista vaikeista elämäntilanteista hän on tuonut sinut vähän avarammalle paikalle. Se auttaa näkemään ja luottamaan, että Jumala tulee selviämään tästäkin. Loppujen lopuksi tämä psalmin kirjoittaja meni hyvinkin kauas taaksepäin, aina siihen tilanteeseen asti, jossa Jumala vapautti Israelin Egyptin orjuudesta. Tämä psalmin viimeinen jae sanoo, sinä johdit kansaasi kuin lammaslaumaa Mooseksen ja Aaronin kädellä. Kun historiallinen perspektiivi meni riittävän pitkäksi, sieltä löytyi niitä Jumalan tekoja ja ne Jumalan teot menneisyydessä antoivat voimaa tähän päivään. Jos sinun omasta historiastasi ei tunnu löytyvän nopeasti asioita, joissa Jumala on kiistattomasti toiminut, mene Raamatun historiaan. Se on täynnä Jumalan tekoja, Jumalan ilmestymisiä ja Jumalan rakkauden osoituksia ihmisille. Rukoillaan yhdessä. Kiitos taivaallinen Isä siitä, että me saamme kaikkien vaikeuksiemme keskellä muistella sun menneitä tekojasi. Herra, rukoilen sitä, että sun pyhä henkesi nostaisi jokaisen kuulijan mieleen jonkun sellaisen asian, jossa sinä olet kiistattomasti toiminut heidän omassa elämässään. Herra, nosta myös pyhän henkesi kautta niitä asioita, jotka on merkityksellisiä itse kullekin katsojalle ja kuulijalle Raamatun historiasta, miten sä Raamatun lehdillä olet toiminut. Ja rohkaise tällä tavalla, Herra, meidän ahdistuksessa tällä hetkellä eläviä ystäviämme. Aamen.